Tässä Miika ja Mikkelin jokurit. Pahoittelen, kun muutin nimeä, mutta se pitää sitten vaihtaa jossain vaiheessa. Niin tässä on tämän viikonlopun peli. Näette varmaan siitä. No, siitähän näette, joo. Niin, että ajattelin nyt vaan kertoa, kun tässä nyt kertajukureista nyt kerron, niin onks moni nyt fanittanut jukureita tässä kuuneiden vuosien aikana? Itse on aika pitkäkin, mutta häppeliin kannattaa tulla. Tai ensi viikon perjantaina. Sitten mä näytän täältä. Syyskuun peli. Ne on kaikki tässä. Mut en tiedä miten jukureille käy nyt tällä kaudella, mutta se selviää kyllä sitten teille kaikille. Mutta nyt haluan toivottaa kaikille oikein hyvää ja rauhallista loppukesää, niin Miikka ja Mikkelin jukurit kiittää tästä päivästä kaikkia. Okei, mukavia. Kesän viimeisiä hetkiä kaikille. Kaikille siis. Moikka!